No niin, mä olen Arska ja tänään mä halusin puhua Makhamin Rich As Haitian-albumista, joka tuli viime vuonna ja mun mielestä se on varmaan viime vuoden paras julkaisu ehdottomasti räpissä. Mutta ennen kuin mä puhun kyseisestä albumista, niin mä voisin vähän puhua aikana Maakista henkilönä ja miten hän toimii. Maak on tosi tällainen kaveri, joka ei tykkää kauheammin olla niin sanotusti paras valoissa tai tälleen näkyvillä ihmisille. Sen takia hänen musiikkinsa on todella tällaista underground-maista ja todella harva sitten välttämättä tykkääkään siitä sen takia. Mutta mun mielestä tämä uusin Maaka-albumi kyllä ehkä puskee sitä sen tyyliä eri suuntaan, kun se on miksannut niin montaa eri genreä regeistä ihan perusteellisesti todella pop-soundeihin, mutta sitten samaan aikaan sieltä löytyy niitä todella jatsimaisia hip-hop-kappaleita suht perinteisillä biiteillä. Ja jos mä johonkin muuhun MC:hen häntä pitäisi verrata, niin se on ehkä riimityyliltä ehkä lähempänä MF Doomia. Mutta sitten taas sen tekstitaso on niinku jotain, mitä mä voisin kuulla Billy Woodsilta sen todella monilla eri tasoilla ja todella syvillä niinku, merkityksillä. Pitää tietää todella paljon asioista. Ja no se ei tule selväksi, kun mä käyn tätä albumia tässä läpi. Ja sitten Maak on myös tunnettu siitä, että suurinta osaa musiikista ei edes välttämättä löydy striimauspalveluista tai mistään. Esimerkiksi hän myi 2017 albuminsa The Gat, eli The Gospel According to, 3 tonniin. Ja niitä oli vaan joku parikymmentä kopiota, joita hän myi. Joka on aika helvetisti yhdestä albumista. Mutta perinteisesti hän myy vinyyleitä noin 200 euroon about. Vähän riippuu julkaisusta. Mutta näillä joillain julkaisuilla on aivan törkeä arvo sitten myöhemmin. Koska nämä suosii aikamoista kulttisuosiota ja aika moni keräilijä tykkää myös Maakin musiikista ehdottomasti. Itse omistan 3 albumia, joka on tää Rich As Haitian, Wofcon Josh ja FYI. Maakin musiikki on niin jotenkin omalla tasollaan verrattuna suurimpaan osaan muista MC:stä. Ja jotenkin se on sellainen tietynlainen kunnioitus hänen musiikkiaan kohtaan. Ja sitten yksi vielä juttu Maakista on se, että hän ei myöskään pidä näitä hänen lyriikoitaan missään perkeleen näkyvillä, koska hän poisti ne muutama vuosi sitten Geniuksesta. Ja ei ole sen jälkeen missään muussa palvelussa näyttänyt näitä lyriikoita, ne on niinku blokattu joka puolella. Ja sitten kun nämä on blokattuja, niin nämä lyriikat on blokattuja, niin juman kautta sitä tekstiä on välillä vaikea saada selvää, mihin kaikkeen hän referoi ja millä tasolla hän puhuu. Se on aivan uskomatonta. Ja aloitetaan nyt tämän itse albumin läpikäyminen. Eli Rich As Haitian heti albumin nimenä kuvailee tätä Maakia tietenkin itseensä, mitä hän on rikas haitilainen, joka on todella harvinaista nähden siihen, että Haiti on yhä köyhimpiä valtioita ja hän on jotenkin silti onnistunut olemaan rikas. Mutta silti Maak käsittelee muita aiheita todella laajasti kyseisellä albumilla. Esimerkiksi heti kappaleella Antonomisia hän ja Rock Marciano heittää aika tällaisia nopeita baareja ja versejä tässä kappaleilla, joka ei ole ehkä yleisin tapa Maakille, ainakaan omasta mielestä, mitä mä oon tottunut kuuntelemaan. Hän mainitsee kaiken maailman vertauksia bolognese-viineihin ja vaellukseen sun muuhun. Tuossa on todella paljon erilaisia baareja, mikä jotenkin tuntuu niin hajanaisilta, mutta samaan aikaan kun niitä alkaa tutkimaan niitä, niin ne jotenkin tuntuu todella silti järkeviltä. Ne niin kuin yhdistyy jollain tavalla yhteen. Mun mielestä Marciano antaa todella solidin verset kyseisellä kappaleella.
Kun taas vinyyliversiolla on taas God Fahim, joka on tuttu myös nimi ehdottomasti Maakin yhteydessä. Päästään kappaleeseen Political, jolla Maak käsittelee todella paljon eri aiheita. Hän mainitsee siviilit, joiden päälle tippuu valkoista fosforia Gazassa. Heti tämän baarin perään hän heittää aivan hulluja niin kuin heittää, kuten niin, siis baarit kuten Troglodyte Squadron Yelling Epithets in Jargon on yhä mun lemppari tällaisia heittoja, mitä kyseisellä projektilla on, koska se käyttää niin paljon tällaisia todella erikoisia sanoja kuvaillakseen tätä rasismia ja tietynlaista epätasa-arvoa, mitä tuolla Gazassa päin tapahtuu. Ja varsinkin miten jenkkien politiikka on juuri Israelin puolella ja ylipäätänsä miten jenkit juuri välttelee tätä Gazan itsenäistymistä. Sitten myös tämä kohta, kun Maak mainitsee tämän kansainvälisen valuuttarahaston tässä huuhissa, mun mielestä todella catchaava ja tietyllä tavalla todella toimiva, miten hän kuvailee sitä tietynlaisena apinana, joka on hänen selässään. Ja se tuo todella paljon stressiä, sillä tämä perustuu juuri tähän Haitin historiaan ja miten yleisesti ottaen kovin moni niin sanottu hyväntekeväisyys ei ole koskaan mennyt sinne Haitiin asti, vaan ne on päättynyt jotenkin muiden taskuihin. Yleensä todella korruptoituneiden poliitikkojen. Sitten tietenkin biitistä itsestään löytyy sellainen todella ambientti, todella erikoinen jazz-sample. Sitten siellä kuuluu näitä helvetin ilmatorvia, airhorneja, mitä ikinä onkaan. Ja en mä tiedä mitä muuta. Se on todella solidit kappale ja yhä mun lemppareita kyseiseltä projektilta. Ehdottomasti tämänhetkisten tapahtumien takia. Sitten päästään kappaleeseen Sonje. En tiedä tarkalleen miten lausutaan, sillä toikin on kreolaa ja se tarkoittaa tällaista muistaa, tai muistaa täsmälleen, jos sanasta sanaan suoraan suomentaa. Tässä kappaleessa Maak, jos ei aikaisemmin heittänyt niinku tekstiä, todella paksua tekstiä ja todella nopeasti, niin tällä kappaleella ehdottomasti se kyllä tapahtuu ja pistää varmaan kovimmatkin hip-hop-kuuntelijat miettimään hetkeksi ja kelailemaan näitä sanoja, mitä hän sanoo. No, biitti on todella solidi myös, en mä tiedä, se on aika tyypillinen Maak-biitti mun omasta mielestä. Ja ehkä tää biisin niinku sanoma on tällainen, että sano se mitä sulla on oikeasti mielen päällä ja sano se oikeasti silleen tarkoituksella, jos sä oikeasti tarkoitat sitä. Sitten Sonjen jälkeen tulee tällaisia hokema-kappaleita, tai tällainen hokema-kohta Padonilla. Sitten en mä tiedä, Empty Spaces on ihan mielenkiintoinen kappale, mutta se ei ole todellakaan omia lemppareita. Siinä kyllä saadaan You're All Droogin versio, joka on myös aika solidi omasta mielestä, vaikka ei ole välttämättä projektin parhaimmistoa omassa päässä. Sitten päästään tähän kappaleeseen Sur les ponts d'Avignon, joka on tällainen, tämä kyseinen kappale perustuu tällaiseen 1400-luvulla lähtöisin olevaan lasten niinku lauluun tai loruun, en mä tiedä miten sitä kuvailla. Ja sitten tietyllä tavalla tämä kappale ja Maak niinku vääntää tämän kuvauksen siitä, että miten henkilöt tanssivat sillalla, kun taas nämä haitilaiset niinku historiallisesti on ollut todella suuria orjia ja aina joutunut maksamaan takaisin näille ranskalaisille varsinkin omasta itsenäisyydestä ja varsinkin tuohon aikaan, kun Haiti itsenäistyi itsessään. Ja no, biitti on todella tällainen mahtipontinen, jos voisi jotenkin kuvailla ehkä.
Ja tietenkin Conductor Williams on kyseessä, niin saadaan ikoninen producer tai tuottaja tagi heti alkuun. Siitä aina tunnistaa. Todella loistava kappale. Ja varmasti yhä mun omia lemppareita myös. Sitten mun mielestä kappaleella Serpent and Rainbow saadaan tällaista maakkia, tyypillisin maakkia kyseisellä projektilla. Ja mun mielestä tässä näkyy parhaiten hänen riimittelytyyliä siinä mielessä, että se muistuttaa jotain kuten Doomi voisi riimailla aikoinaan. Ehdottomasti todella uniikki tyyli verrattuna perinteisiin rimmaustyyleihin. Sitten päästään kappaleeseen Copy Cold, jossa saadaan mukaan yksi hip-hopin legenda, ainakin omasta mielestä, eli Black Thought, joka todellakaan ei ole vuosien varrella hiipunut yhtään hänen niin kuin räppäyksillään. Pari vuotta sitten projekti Cheat Codes ehdottomasti osoitti tämän ainakin omasta mielestä. Kappaleen instrumentaali on todella tällainen low-key ja antaa todella paljon tilaa mun mielestä Maakille ja Black Thoughtille. En mä tiedä mitä siitä muuta voi sanoa, siinä on todella solidea versejä molemmilta. Ja on varmasti hyviä highlightteja kyseisellä projektilla. Ja kuka vaan niin sanottu hip-hop head tykkää tästä kappaleesta aika varmasti. Biisin lopussa on tällainen sample Sky Newsin uutisraportista tai tällaisesta videopätkästä, missä ne puhuu Haitin tilanteesta ja kuinka hirveätä siellä on. Nyt se on onneksi viimeisen puolen vuoden aikana parantunut se tilanne huomattavasti, mutta silti siellä on aika kurjat menot. Sitten mulla tulee yksi venezuelalainen räppibiisi myös mieleen tästä kyseisestä samplestä, jossa on just samantyyppinen uutisraportti, mutta tietenkin espanjan kieleksi, ja se kertoo Venezuelasta. Kappale on Cancerberon Un Dia en el Barrio. En mä tiedä, Copy Cold. Suosittelen jokaiselle, joka tykkää Black Thoughtista edes, niin tsekkaamaan tämän kappaleen. Sitten päästään titletrackiin, eli Rich As Haitianiin. Mun mielestä tässä on todella tällainen biitti, jos aikaisemmat biitit oli ehkä sellaisia boom bap-vaikutteisia osa ja ehkä vähän sellaista hardcore hip-hoppia joissain kohdissa, kuten Anthony Minjolla, niin nyt saadaan sellaista todella eksoottista, jos jotenkin voisi kuvailla Karibia-maista, kun mukana on Kate Ranada hänen tuomalla biitillään. No, Karibia-meininki, se on todellinen tällainen hip shaker, jos jotenkin voisi kuvailla tätä biittiä, että se saa ehdottomasti tanssimaan suht helposti. O3 Creedon hookkikin on todella kova. Ja yleensä tää on niinku maailman randomein tai todella epätodennäköisesti toimivin tällainen kollabi, mitä mä oon nähnyt, että nähdään O3 Creedo vittu Maakin kanssa. Maak tekee yleensä sellaista aika chillia, todella abstraktia kamaa, ei todellakaan poppimaista, mutta sitten Creedo taas käyttää todella paljon autotunea ja on todella pop-rapperi-mainen. Mutta jotenkin nämä yhdistyy todella hyvin silleen, että Maak tuo sitä abstraktia puolta hänen nopeilla, mutta todella catchavilla verseillään. Ja sitten toisella puolella taas O3 Creedon autotuunettu ääni ja todella tällainen sanaleikkiä heittävä huukki toimii todella hyvin yhteen ainakin omasta mielestä. Ja se on aika sellainen hyvä tracki kenelle vaan, joka yrittää ehkä ekaa kertaa kunnolla maakia. Sitten päästään kappaleen Lon Lon, joka ehdottomasti yhdistää tällaista reggaetä ja on ehkä vähän chillimpi kappale verrattuna muutaman aikaisempaan. Sitten kyseisellä kappaleella Maak mainitsee todella monia eri asioita, kuten kaiken maailman Donda-hatuista, ja tämä Donda-hattu-vertaus on ehkä sellainen, miten hän kuvailee sitä, että kun sitä pitää Donda-lakkia pitää päässä, niin
Rains Cats and Dogs, eli saa varmaan paljon paskaa niskaansa, varsinkin viimeisten kanien sekoilujen jälkeen, ja nyt varsinkin kun kuvaan täällä Grammien jälkeen, niin mitä helvettiä siellä tapahtuu, ja kuka vittu antoi Twitteriin Xään takaisin kanille oikeudet, niinku kaveri on ihan vitun mental siellä päässä, mutta samaan aikaan se on niin vitun hauskaa, mutta samaan aikaan ei ole ehkä paras idea. Sitten takaisin itse Lonloniin, no en mä tiedä, kappale on täynnä todella erikoisia baareja, vaikka se on aika tällainen chilli. No ei se nyt välttämättä lemppareita, mutta todellakin sellainen, mitä mä tykkään kuunnella aika usein, jos mä kuuntelen tätä projektia. Kappaleella Saint 24 on tällainen ehkä aika bro-tyyppinen kappale, bro-coded, jos jotenkin voisi sanoa tai kuvailla, missä Mark kehottaa niinku kuuntelijaa kehittämään omia taitojaan, koska kaikilla on sama 24 tuntia, 60 minuuttia, 60 sekuntia, 7 päivää viikossa, jne. Et käyttäkää se hyödyllisesti ja yrittäkää tehdä jotain produktiivista, ehkä tällainen tyypillinen sana tällä kyseisellä kappaleella. Tässäkin on mun mielestä aika tällainen chilli instrumentaali, joka ehdottomasti sopii mun mielestä tähän kyseiseen biisiin. Mä käyn tää outon trackin vielä tästä, eli Holy. Eli Holy on taas yksi Conductor Williamsin yhden biittejä. Ja näitä Conductor Williams-biisejä ei valitettavasti löydy tuosta perusvinyyliversiosta, joka harmitti itteeni, mutta se on ihan ok. Kappale alkaa tällaisella todella hitaalla, tai kappale on ehkä ylipäätänsä aika hidas, mutta samaan aikaan se antaa Markille todella paljon tilaa käyttää hänen omaa ääntään jopa. Ja miten tässä loppupäässä tämä kuoro tulee mukaan, tällainen gospelmainen kuoro. Ja se on mun mielestä todella catchaava. Ja en mä tiedä, siinäkin on taas näitä Kanye-referenssejä ehdottomasti. Mainitsee My Beautiful Dark Twisted Fantasy sun muuta. Albumin lopuksi, mitä mä jakasin tästä, on todella mielenkiintoinen projekti Markilta. Yhä omia lemppareita ehdottomasti. Jos kappaleet, mitä pitäisi nostaa ylös, niin on ehkä Political, Sur le Pont d'Avignon. Sitten mun mielestä toi Holy on todella hyvä outro. Ja Copy Cold ehdottomasti, jos on sellaisen old school rapin fani, niin tykkää varmasti tosta kappaleesta. Mutta mun mielestä albumi on todella monipuolinen ja tuo kaiken maailman eri kuvakulmia. Mark käsittelee omia niinku ajatuksia todella hyvin projektilla ja ehkä maailman tapahtumia. Siitä löytyy todella paljon kaikkea sosiaalipoliittista tekstiä ja sitten todella, no albumi on täynnä erilaisia vertauskuvia, mutta niitä on todella vaikea niinku sanoa silleen, niinku tälleen kuvata ehkä, varsinkin Markin tilanteessa, kun hän ottaa aina nämä lyriikat pois, tai ne on blokattu Geniuksen käytöstä, ja niitä ei niinku kauhean helposti löydä mistään. Jos joku score tälle pitäisi antaa tällainen numerointi, niin se on mun mielestä 9.4/10. Se on just sen takia, koska se on niin monipuolinen, mutta samaan aikaan niin syvä projekti omalla tavallaan. Se tuo kaiken maailman aiheita esiin juuri. Ja mun mielestä se on viime vuoden parhaimpia julkaisuja. Ja varmaan paras räppijulkaisu, mitä tuli viime vuonna. Hitakkaa sitä tilausnappäitä ja liketkää. Nähdään seuraavalla vitun kerralla. Moro!